Satan. Är det tumör? Mä vitun kierautan on hymy. Ops. Mä menin vähän liian kovaa. Ota vielä yksi. Nyt. Neljä. Yksi. Kaksi. Yksi. Kaksi. Neljä. Yksi. Kaksi. Mene vaan. Laitanko uudestaan? Tuu. Mä vielä nopeasti. Savua riittää hyvin. Sama, sama. Enkä vaan. Joo. Käydään ihan vähän huitelemassa. Ihan nopeasti. Joo, voittaja. Taistele rakkaani. Nyt vähän repesi. Tuo on perusta, mä haluan laskea sitä jotenkin. Mä lasken sen. Ei vittu, mitä helvetissä tulee? Ja poja. Uudestaan. Ja vielä kerran. Se on muista oikein liian hyvä. Mä voin. Valmiina. Ja sitten, huono olo. Sitten. Ja syökää vaan. Ja puklaa. Ja nauraa. Tikku suuhun. Joo joo, kyllä kyllä. Me saa sanotaan. Nyt käy.